No niin, ja tänään meillä on ensimmäistä kertaa Torniotuvan live-striimi, ja minäpä koitan tulla tähän itsekin sillä että minä jotenkin näkyisin. Eli me olen Minttu täällä, hei, Torniotuvan yksi ohjaajista, ja tänään meillä on tämmöisiä kysymyksiä meidän kävijöiltä, että mikä heidät on saanut tulleen käymään täällä Torniotuvalla. Ja tässä on sitten meidän kävijöitä. Haluatteko esitellä itseänne? Minä olen Saara. Saara. Eeva-Liisa. Eeva-Liisa. Väili. Ja mietin, että yltääkö mulla tuonne asti tämä. Miepä tulee toiselta puolelta. Aila. Ja Aila. Eli täällä on meidän Torniotuvan kävijöitä ja minä sitten tänään kyselen heiltä ajatuksia ja tarinoita täältä Torniotuvalta. Ja ensimmäisenä kysymyksenä täällä on, että mikä sai sinut ensimmäisen kerran tulemaan tänne Torniotuvalle? Ja minä mietin, että haluatko sinä Saara aloittaa? No minä täällä näkee muita ihmisiä, tänne on kiva tulla. Ja niin on monipuoliset nämä harrastusjutut. Että on laulupiiriä, on vaikka mitä. Niin. Ja liikunnallistakin ohjelmaa on ja yhdessä mennään aina jonnekin. Niin. No niin, haluatko sinä sitten jatkaa? Sen voi ottaa sen mikinkin, että kun mulla ei ihan käsi yltää sinne. No ainahan uusi kiinnostaa, niin oli mukava tulla katsomaan ensiksi, että mitä täällä tapahtuukin. Ja niin minä olen sitten tottunut täällä käymään ja on ollut oikein mukava. Minun nimeni on Räili. Minä olen paluumuuttaja. Takaisin tullut tänne Tornioon. Lähdin täältä viime vuosina puolen välin aikaa. Ja nyt kun olen eläkkeellä, niin en aina löydä tuttuja niin paljon. Juttukaveria. Täältä niitä löytyy. No minä olen täällä käynyt sen 7 vuotta, kun se täytti tämä. Joo. Tulin Tornioon ja käveleskelin näitä katuja ja minä näin, että miksikä tuonne menee tuohon vanhalle linja-autoasemalle niin paljon vanhuksia. Ja minä ajattelin, että no minäkin olen vanhus, kun minä olen eläkkeellä ja muutin tänne Tornioon. No siellähän minä olen kulkemaan ja minä en ole tietenkään ollut, en ainakaan sairauden takia poissa, mutta minä olen käynyt melkein joka päivä, mikä on ollut tämä arki. Ja tännehän on pakko lähteä, olisi kotona kuinka hukkuu. Sitä alkaa kuule aamulla, kun herää, niin katsoo, että pitää panna päälle. Sitten mietit, että no vaatteet tietenkin häytyy panna päälle. Ja sitten kun tänne tulee, niin aivan ihana. Sanoo heitä, niin tulee isolta lajalta, että hei, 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 hei. Niin, että se on se kohtaaminen, kun kaikki sitten aina ottaa vastaan. Kyllä minä vain niin kauan kuljen täällä, kun jalka nousee. Niin. Aina tänne on mukava lähteä. Ja olen saanut tänne monta tuttua tuolta kadulta, joille on sanonut, että lähdepä minun matkaan, että siellä on mukava käydä. No sitten mulla olisi täällä seuraava kysymys. Joo. Saisinko minä täältä sen? Eli meillä olisi täällä seuraava kysymys, että mikä on mitä täällä käyminen on tuonut sinun arkeen? No mehän vähän tässä tehdään vähän niin kuin jo sanoitte justiinsa sitä, että lähtee aina johonkin, ettei ole siellä kotoosalla vain. Mutta tuleeko teillä mieleen jotakin muuta, että mitä teidän arkeen tämä Torniotuva tuo? Siellä kotona on niin paljon yksin. Niin täällä näkee kavereita ja sitten kotia menneen. Voi, sekin oli siellä ja olipa taas kivaa porista ja naurua. Niin porukassa. Niin, että tulee sitä yhdessäoloa. Tulee sitä yhdessäoloa ja semmoista iloa elämään. Yksin on paljon, niin kyllä sitä illan saa olla vielä yksinkin. Niin. Sitten seuraavalle. No, täällä on niin paljon monipuolista ohjelmaa ja on retkiä ja on laulupiiriä ja on jumppaa. On joka lähtö jotakin, niin on oikein mukava tulla
niin kauan kun jaksaa kävellä tänne päin, niin kyllä minäkin olen aika useasti käynyt, vaikka ikää on jo. Mutta tulee samalla kävelylenkki tehtyä sitten, kun lähtee tänne. Minulle tämä on tullut melkein kodiksi, koska asun tänne tuolla yläkerrassa. Ja niin kuin kerroin, niin olen paluumuuttaja ja tuttavat oli hyvin vähissä, mutta täällä löytyi paljon. Ja ajatuksia vaihtaminen, jumppaa, liikuntaa, kaikkea, mitä tarjotaan täällä. Kiitos. Joo. Sitten se päivä alkaa, kun tänne tulee, ensinnä tervehtii. Tervehtii, kun tulee sisälle, niin kaikki huutaa yhteenään nyt. Hei, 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 hei. Se on yksi mukava kuulla. Ja sitten kaikkia aivojumppaa, mitä saatiin. Eihän ne kaikki jää niin mieleen, mutta mitä kotiakin saapii niitä lappuja. Mulla on nytkin yksi siellä, mutta minä en ole osannut sille tehdä vielä mitään. Mutta kuitenkin, että on sitä aivojumppaa ja justiinsa. Sitä mielenvirkistystä. Ja tavata kaikki melkein samat kasvot. Aina mukava, kun tulee joku uusi. Ja se on ihana, kun meillä käy uusia ihmisiä. Ja Nyt on alkanut tulemaan paljon. Se on ihana kohdata. No, mulla olisi vielä yksi kysymys olisi täällä. Ja se on semmoinen, että mitä sanoisit ihmiselle, joka ei ole vielä koskaan käynyt täällä, miksi tänne kannattaa tulla? Kyllä minä olen sanonut niin monelle. Ja minä olen sanonut myös yhdelle entiselle ystävälle, on tunnettu pitkän aikaa. Minä olen sanonut monelle ja olen saanut tänne monta ihmistä tulemaan. Että lähes siekin ja soitan aamulla. On ainakin 2 semmoista, että lähdetäänkö tuvalle. No ei jaksa kaikki lähteä, mutta en minä osaa sanoa muuta. Tänne on vain, tämä on niin kuin toinen koti. Mitäs muut sanoo, että miksikä tänne kannattaa tulla? Eli mitä sanoisitte semmoiselle ihmiselle, joka ei ole koskaan käynyt täällä, että miksi tänne kannattaa tulla? Tapasin yhden tutun ja minä tiedän, että hän tykkää. Annetaanpa puheenvuoro. No, minullehan tämä on ollut erittäin tärkeä, niin kuin mainitsin, että tämä on niin koti, koska olen tosiaan tuolla yläkerrassa. Ja olen saanut hyvin paljon uusia tuttuja ja ennen kaikkea ideoita heiltä. Mä olen vähän ujo ihminen, niin mun on vaikea ihan ulkopuolisena niin liittyä, mutta vähitellen kyllä minä täällä tulee viihtyä. Onko vielä muilla jotakin sanottavaa? No kyllä minäkin olen sanonut monelle, että niin tulla, jos tuntevat yksinäisyyttä, niin täällä löytää ystäviä. Jotta minä tapasin yhden vanhan tutun ajat sitten ja minä tiedän, että hän tykkää laulaa. Minä sanoin, tule sinne ja sinne, että minäkin tulen. No siitä lähtien hän on kulkenut. Koko ajan. Niin. No niin, mutta kiitos teille, kun sain haastatella teitä. Ja nähdäänpä taas. Nähdään. No niin, kiitos.